Hei ja tervetuloa kuuntelemaan Kestävän digitaalisen kaksoissiirtymä-podcast-sarjan 3. jaksoa. Tänään keskitymme tarkastelemaan tekoälyn hyödyntämistä yritysten liiketoiminnassa. Tekoälyn käyttöönotto ja sen sovellukset ovat muuttaneet merkittävästi tapaa, jolla yritykset toimivat ja tekevät päätöksiä. Sen avulla voidaan muun muassa tehostaa tuotantoprosesseja, optimoida varastotasoja, analysoida ja hyödyntää dataa paremmin. Minä olen Jasmine Laitila. Ja asiasta keskustelemassa kanssani on tänään Tampereen yliopiston tutkijatohtori Jussi Rasku. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ennen kuin lähdetään keskustelemaan syvällisemmin tästä tekoälystä ja sen käyttöönotosta liiketoiminnassa, niin mä haluaisin vähän ensin kuulla sun taustoja. Millainen sun tausta on tekoälyn parissa ja miten sä oot päätynyt työskentelemään tällä alueella? Joo. Tietysti niin kuin kaikissa tarinoissa niin joudutaan palaamaan aika paljonkin taaksepäin ja tällä kertaa mennään tuonne vuosituhanteen vaihteeseen ja olin silloin innokas teekkari, joka päätyi sitten ohjelmistoalalle yrityksiin töihin ja lopulta päädyin sitten konenäön kanssa niin kuin tekemisiin ja yritys teki silloin tuollaisia niin kuin konenäkölaadun valvontalaitteita. Käytännössä konenäkö on jo tietyn tyyppistä tekoälyä. Ja sitten kun tuli sen aika, että piti diplomityö tehdä, niin siihen valikoituu aiheeksi sitten näiden tällaisien visuaalisten virheiden luokittelu tekoälyavusteisesti. Ja yhtäkkiä sitä huomasi olevansa tavallaan tekoälyasiantuntija. Ja sitten kun päädyin takaisin tuonne yliopistoille, eli niin kuin tutkimusmaailmaan, niin oli hyvin luontevaa valita tutkimusaihe. Kyllä. Sillä tavalla, että se myös käsitteli sitten tekoälyhyödyntämistä. Ja tietysti niin kuin, jos ajattelee tätä tekoälyn käsitettä, niin silloinkin puhutaan niin kuin aika valtavasta tutkimuskentästä. Että klassisesti se on jaettu tällaiseen symboliseen tekoälyyn, joka on käytännössä siis ihmisen kirjoittamaa älyä. Ihmisen kirjoittamaa koodia, joka saa koneen käyttäytymään jollain tavalla näennäisen älykkäästi. Kyllä. Mutta mä oon oikeastaan jo silloin siinä diplomityössäni ja tietysti sitten myöhemmin tutkimuksessa ja väitöskirjassakin käyttänyt aika paljon koneoppimista, mikä taas tarkoittaa sitä, että toki ihminen on edelleen kirjoittanut ne algoritmit sinne, mutta koneoppimisessa, noin niin kuin erotuksena siihen symboliseen tekoälyyn, niin koneoppimisessa se kone itsenäisesti alkaa ymmärtää sitä dataa ja muuttaa sitä käyttäytymistään ikään kuin niiden datasta tekemiensä havaintojen perusteella. Mikä tietysti on kauhean jännittävää, koska sehän muistuttaa jonkin verran sitä, mitä me elävät olennot tehdään, että me tehdään havaintoja ja sitten havaintojen perusteella meidän käytös muuttuu. Mutta haluan korostaa, että pohjimmiltaan sillä taustalla on ihan vaan matematiikkaa, että mä oon joskus tavannut sanoakin, että myös koneoppiminen on pelkkää käyrän sovittamista. Kyllä. Siinä puhutaan vaan vähän isommista datamääristä. Kyllä, isommat datamäärät ja monimutkaisiahan ne tietysti monesti on ne sitten ne käyrän sovitusmekanismit ja algoritmit, mutta se, että pohjimmiltaan siellä kuitenkin on kyse vaan ihan niin kuin matemaattisen mallin sovittamisesta. Kyllä. Data-aineistoon. Kyllä. Eli tässä jo vähän päästiin siihen, että mitä tämä tekoäly oikein on niin kuin käsitteenä. Kyllä, ja se on tietysti aina esimerkiksi mediahan muuttaa tätä käsitettä, että jos tänä päivänä lehdessä kirjoitetaan tekoälystä, niin enimmäkseenhän sillä tänä päivänä nyt tarkoitetaan näitä suuria kielimalleja. Kyllä. Niin kuin ChatGPT esimerkiksi. Kyllä, tämä on ihan totta, että kun puhutaan tekoälystä, niin ensimmäisenä tulee mieleen ChatGPT, ettei niin kuin tiedetä, että mitä kaikkea se oikeasti tarkoittaa. Mutta joo, jos lähdetään keskustelemaan nyt vähän tuosta, miten tätä tekoälyä sitten pystytään hyödyntämään yritystoiminnassa ja liiketoiminnassa, niin miten yritykset voi käyttää tuota tekoälyä osana liiketoiminnan prosesseja ja päätöksentekoa?
haluaisin sanoa tähän vähän ehkä näsäviisaasti, että aivan kaikilla tavoilla, koska niin kuin äsken todettiin, että se tekoälyhän on kauhean niin kuin monitahoinen työkalupakki. Eli oikeastaan käytännössä milloin tahansa yritys haluaa, että joku yrityksen prosessi toimii jollain tavalla älykkäästi, niin silloinhan tekoäly on se työkalu, mitä siihen sen älykkyyden lisäämiseen voidaan käyttää. Mä näkisin, että myös sillä klassisella symbolisella tekoälyllä on edelleen siellä niin kuin paljon annettavaa. Jos otetaan ihan esimerkiksi yritysten toiminnanohjausjärjestelmät, eli tietotekniset järjestelmät, jotka jollain tavalla tukee yrityksen toimintaa ja digitalisoi sitä tilauksia ja toiminnan niin kuin järjestämistä järkevällä tavalla, saadaan oikea tieto oikeaan aikaan oikealle henkilölle, niin jonkinnäköinen logiikkahan sitä ohjaa, toivottavasti se on näennäisen älykästä, jolloin se toimintalogiikka, vaikka se olisi sitten vain ohjelmojen kirjoittamia käskyjä, niin jollain tasollahan sekin on silloin tekoälyä. Mutta jos nyt viedään tai tunnistetaan, että tämä on jo sellaista, mitä on ollut olemassa tyyliin niin kuin 60-luvulta lähtien yrityksissä, että jos ajatellaan sitten mennään tänne niin kuin koneoppimiset, miten koneoppiminen voi sitten auttaa yrityksiä osana niiden prosessia ja päätöksentekoa, niin kyllä mä sanoisin, että tässä niin kuin yritysten pitää olla hereillä, että ne tavallaan niin kuin hyödyt, mitä tällaisista niin kuin oppivista tekoälyistä on niin kuin otettavissa, niin kyllä niihin pitää niin kuin tarttua ja ne pitää tunnistaa ne tilanteet, että milloin käytössä on sen tyyppistä dataa, että yrityksen pitäisi esimerkiksi ymmärtää sitä paremmin. Kyllä. Näetkö, että onko eroja ihan hirveästi niin kuin tällaisten PK-yritysten ja suuryritysten välillä, että miten ne pystyy tätä tekoälyä hyödyntämään? Kyllähän ne erot on valtavat. Tässähän nyt viime vuosina on puhuttu paljon sitä niin kuin digitalisaatiosta ja yritysten niin kuin digitalisaatiosta, ja kyllähän se niin kuin monissa tutkimuksissa ja selvityksissä on niin kuin tunnistettu, että PK-yritysten digitalisaatioaste voi olla aika matala. Toisaalta löytyy niitä edelläkäviä yrityksiä, jotka on myös kiinnostuneita ja innokkaita ottaa niin kuin uutta teknologiaa käyttöön. Käytännössähän se suurin ero varmaan on siinä, että isoilla yrityksillä on varaa ja mahdollisuuksia niin kuin räätälöidä paljon pidemmälle heidän prosesseihinsa sopivia ratkaisuja, jos puhutaan ihan niin kuin tietojärjestelmähankinnoista. Kun taas sitten PK-yritykset joutuu oikeastaan tyytymään siihen, mitä markkinoilla on tarjolla. Kyllä. Ja jos nyt ajatellaan niin kuin koneoppimisen tuomista sitten PK-yritysten saataville, niin kyllä silloin ollaan aika pitkälti niiden valmisratkaisujen varassa, mitä markkinat tarjoaa. Ja ne on aika usein myös sitten liiketoiminta-alakohtaisia ne ratkaisut. Että välttämättä ei aivan kaikille liiketoiminta-aloille löydykään vielä niin kuin hyviä tuotteita. Ehkä toivoisinkin, että yritykset on sitten pitää niistä vähän ääntä, että nyt esimerkiksi Seinäjoen ammattikorkeakoulu tai Tampereen yliopisto, että joku niin kuin hanke tai muu tällainen niin kuin selvitystyö tuottaisi sitä tietoa, että minkä tyyppisiä ratkaisuja on niin kuin saatavilla, kun vaan kuvataan ne niin kuin päivittäiset haasteet ja ehkä ne tarpeetkin, että mihinkä toivottaisiin sitten sitä automaatiota ja tekoälyä tavallaan avuksi. Kyllä, joo, näitä edelläkäviä yrityksiä todellakin kaivataan ja mekin tässä hankkeessa pyritään näitä etsimään EP:n ja Seinäjoen alueelta, että saadaan sitten tuotua sitten tietoa sitten laajemmin myös muille. Jos puhutaan tästä niin kuin päätöksenteosta ja että tekoäly pystyy auttamaan yrityksiä päätöksenteossa, niin mitä tämä konkreettisesti tarkoittaa? Mikä tällainen, niin kuin, jos puhutaan niin kuin päätöksenteon tukijärjestelmästä esimerkiksi, niin mitä se auttaminen oikeastaan on? Mähän olen niin kuin väitellyt
kuljetusten optimoinnista, kyllä, joka on, kuuluu sellaiseen tutkimusalaan kuin operaatiotutkimus. Käytännössä tarkoittaa sitä, että otetaan jonkinnäköinen matemaattinen malli, joka sitten mukautetaan siihen kulloiseenkin liiketoimintaan. Joo. Tällaisella optimointimallilla voidaan silloin vastata kysymykseen, että mikä olisi parasta, mitä voisi tapahtua. Ja tämähän on niin kuin hirveän arvokas tieto yritykselle, että jos on joku olemassa oleva liiketoimintaprosessi tai malli, ja sitten oltaisiin kiinnostuneita esimerkiksi, että miten me voitaisiin niin kuin säästää raaka-ainekustannuksissa, miten me voitaisiin niin kuin vähentää meidän tuotantoprosessin hukkaa, joo, miten me voitaisiin lyhentää läpimenoaikoja. Niin käytännössähän siinä on muutama vaihtoehto. Yksi, että sä palkkaat niin fiksun kaverin töihin, että se niinku ihan puhtaasti niinku kovalla aivotyöllä ratkaisee sen ongelman. Ja ehkä hän käyttää siinä jo Exceliä tai jotain muuta työkalua apuna niinku sen ymmärtämiseen ja sitten tavallaan käsin optimointiin sen prosessin. Mutta sitten jos halutaan ottaa nimenomaan nyt tekoälymenetelmiä käyttöön, niin näiden optimointimallien taustalla on aika iso määrä just tällaista niin kuin symbolista tekoälyä. Eli niissä on tiettyjä, sanotaan heuristiikoiksi, eli tällaisia vähän niin kuin nyrkkisääntöjä tai tiettyjä ratkaisukaavoja, mitä tämän tyyppiset ohjelmistot sitten hyödyntää vastatakseen siihen kysymykseen, että mikä nyt olisi parasta, mitä tässä voisi tapahtua. Eli miten meidän prosesseja tulisi kehittää, että niistä tulisi tehokkaampia. Kyllä. No mitkä on sitten mielestäsi ne merkittävimmät hyödyt, mitä tällä tekoälyn hyödyntämisellä yritys voi saavuttaa? Mä näkisin, että se ei pitäisi ehkä puhua niinkään hyödyistä, vaan enemmän siitä, että pysyy niin kuin kilpailussa edes mukana. Kyllähän niin kuin kaikki toimialat tietää, että se kilpailu kovenee. Ja osittain se kilpailun koveneminen tulee sieltä, että ne niin kuin tehokkuusvaatimukset kasvaa. Eli pienemmällä määrällä työtä pitäisi saada enemmän aikaa, pitäisi syntyä vähemmän sitä hukkaa, toiminnan pitäisi olla kaikilta osin tehokkaampaa. Ja mikä tämän niin kuin tehostumisen taustalla on ollut ja minkä ehkä Suomessa ei ole aivan riittävästi investoitukaan, on nimenomaan se, että siellä on niitä toiminnanohjausjärjestelmiä. Siellä on niitä tekoälyä sisältäviä päätöksenteon tukijärjestelmiä. Joo. Siellä on sitä optimointia, siellä on sitä tuotannon jatkuvaa kehittämistä, otetaan käyttöön lean-periaatteita ja kiinnitetään siihen niin kuin toiminnan kehittämiseen niin kuin aidosti huomioon. Ja siellä tällainen niin kuin tekoäly on niin kuin yksi niistä työkaluista, hyvin merkittävistä työkaluista, mitä sillä tulee käyttää. Ja mikä nyt on niin kuin muuttunut, sanotaan viime vuoden aikana, ja minkä takia tästä tekoälystä nyt puhutaan tietysti niin paljon, on nyt nimenomaan nämä suuret kielimallit, niin kuin ChatGPT ja vastaavat. Ja se on mun näkökulmasta avannut yrityksille aivan uuden tavan lähestyä tätä problematiikkaa. Mä joskus sanon, että vaarallisinta tiedon puutetta on sellainen, että sä et tiedä, mitä sä et tiedä. Tarkoittain sitä, että sä et edes tiedä, että mitä työkaluja on tarjolla ja miten niitä voisi hyödyntää vaikka nyt sen yrityksen liiketoiminnan kehittämiseksi. Ja nämä kielimallit on paljon mun mielestä hakukoneita etevämpiä siinä, että he voi auttaa sua ymmärtämään, että mitä mun nyt tarttisi tehdä, että mä pystyisin tätä mun liiketoimintaa tässä kehittämään. Ne voi antaa ihan jopa suosituksia sille, että minkä tyyppisiä työkaluja, tekoälytyökaluja sun kannattaa sun yrityksessä ja liiketoiminnassa ottaa käyttöön. Sun puolestahan tietysti se ei sitä tee, mutta kyllä se ohjaa niin kuin oikeaan suuntaan ja auttaa sua
tunnistamaan ne seikat, mitä sä et vielä tiennyt. Että tämä on nyt niin kuin uusi tällainen niin kuin tekoälyn aluevaltaus, että se voi auttaa meitä niin kuin, lähtemään ikään kuin liikkeelle siinä niin kuin tekoälyn laajamittaisemmassa hyödyntämisessä. Ja tämä on mun mielestä sellainen, missä olisi tosi tärkeää, että esimerkiksi nyt tässä Etelä-Pohjanmaalla yritykset tarttuisivat, että on ne sitten pieniä tai suuria, mutta se, että sitä keskustelevaa tekoälyä lähettäisiin ottaa käyttöön nimenomaan tässä käyttötarkoituksessa, että ymmärrettäisiin niin kuin paremmin, että mikä on mahdollista. Kyllä, tämä on kyllä niin kuin tärkeää. Ja puhuttiin näistä hyödyistä, niin mitkä on sit näitä yleisimpiä esteitä ja haasteita, mitä olet kuullut ja mitä niin kuin kohdataan tässä tekoälyn käyttöönotossa? Ja miten näitä niin kuin mielestäsi pitäisi näitä haasteita lähestyä? Et suuri varmaan on justiinsa tämä niin kuin muutospelkoja, jos sen voi niin sanoa. Ja Mä en tiedä, että näkisi ehkä se muutoksen pelkokaan on niin suuri este. Mä sanoisin enemmän, että niin kuin tiedon puute. Ja sitten toisaalta myös, että kun nämä usein linkittyy sitten tietojärjestelmähankintoihin, tämä tekoälyn käyttöönotto. Mm. Ja se nyt on aika valitettava tosiasia, että ne on aika kalliita järjestelmiä, erityisesti jos niitä pitää lähteä räätälöimään. Kyllä. Mulla tietysti siihen ei mitään niin kuin taikasauvaa ole, mitä heilauttaa, millä tätä ratkaista, mutta mä ehkä näkisin niin, että vähintäänkin sitä niin kuin tiedon puutetta ja sitä ymmärrystä, että mikä on niin kuin mahdollista, niin sitä kannattaa tehdä sen tiedon jakamista ja näyttää niitä hyviä esimerkkejä esimerkiksi niiden erilaisten toiminnanohjausjärjestelmien mahdollisuuksista, niin kuin monissa esimerkiksi Seinäjoen ammattikorkeakoulun tai Tampereen yliopistohankkeessa tehdäänkin jo. Kyllä. Että tuodaan sitä niin kuin konkretiaa näkyviin. Toisaalta yrittäjiä mä puolestaan niin kuin kehottaisin, näitä keskustelevia tekoälyjä kannattaa ottaa käyttöön ja niiden kanssa kannattaa jutella. Haluan ehkä sellaisen tässä nostaa, vaikka en yritän olla tasapuolinen, mutta esimerkiksi toi OpenAI:n se ChatGPT-4-malli on huomattavan paljon etevämpi kuin se ilmaiseksi saatavilla oleva niin kuin tekoäly. Kyllä. Ja aika usein, kun ihmiset vähän pilkallisesti netissä sanoo, että tätäkään se ei osannut ratkoa, niin ne tarkoittaa nimenomaan sitä ilmastomallia. Tämä ChatGPT-4, niin sehän sisältää niin kuin erilaisia työkaluja. Kyllä, siellä. Joo. Ja sieltä löytyy esimerkiksi tällainen niin kuin optimointikonsulttityökalu, että jolta voi sitten kysyä, että kuvata sitä omaa liiketoimintaa ja kysyä, että minkä tyyppiset työkalut olisi mahdollisia. Ja mikä siitä tekee erityisen etevän siitä ChatGPT-4 on nimenomaan se, että sama työkalu osaa tuottaa kuvia, sama työkalu osaa kirjoittaa koodia, se osaa lukea PDF-iä, eli sä voit pudottaa sinne vaikka teidän yrityksen strategian, jos siellä ei ole mitään salassa pidettävää, ja voit niin kuin jutella sen strategian pohjalta sen tekoälykonsultin kanssa, että mitenkä se näkisi, että minkä tyyppisiä konkreettisia vaikka tietojärjestelmähankintoja meidän tulisi tehdä, että me voitaisiin niin kuin noudattaa tai ja toteuttaa tätä meidän strategiaa. Kyllä, ja tuossa kun sanoit tuosta salassa pidettävästä tiedosta, niin millainen tietosuoja tällä ChatGPT-4 on, sillä taitaa olla parempi kuin tällä ilmaisversiolla? Joo, tai koko lailla samantyyppinenhän esimerkiksi tällä hetkellä taitaa vielä lähteä EU:n ulkopuolelle kaikki tiedot. Ja sitten, että tämä OpenAI, vaikka se tämän yrityksen omistava yhteisö on niin kuin non-profit, eli miten sitä nyt kääntyy suomeksi, ei voittoa tavoitteleva yhteisö, niin tämä OpenAI Limited Liability Company on kuitenkin sitten taas yritys. Eli käytännössä lähetä tietos
kolmannelle osapuolelle. Mm. Mikä nyt tietysti sitten suuresti eroo esimerkiksi, jos yritys on Microsoft-työkalujen käyttäjä, niin Microsoftillehan ne menee ne teidän dokumentit, kun ne sinne OneDriveen siirretään. Eli sinänsä siinä ei ole niin suuren suurta eroa. Se, mikä ehkä tässä on aika merkittävä ero, on, että myös se maksullinen versio, ellei se ole sitten se hiljan julkaistu Team-versio, niin sitä teidän lähettämiä tietoja saatetaan käyttää tulevaisuuden tekoälyjen opettamiseen. Kyllä. Eli siinä mielessä mitään sellaista, mikä ei ole julkista, niin mä en laittaisi. Pyrin välttämään myös nimien ja tällaisten niin kuin detailien lähettämistä, koska yrittää kuitenkin sitten niin kuin, pitää sen niin kuin, että keskitytään siihen asiaan. Silloin ne tuollaiset yksityiskohdat, kuten nimet, niin nehän on merkityksettömiä. Että jonkin verranhan siinä joutuu niin kuin miettiä, että mitä mä voin nyt lähettää, kun tämä ei ole mun tekoäly, vaan tämä on vaan tekoäly, jota mä lainaan tai vuokraan nyt sitten niin kuin toiselta yritykseltä. Niinpä, kyllä. No sitten, miten yritykset voisit varmistaa, että tämän tekoälyn käyttö on sit eettistä ja vastuullista? Ja just tässä ChatGPT-4:ssä, kun se pystyy sitten tuottamaan niin kuin, tätä dataa, niin miten voi varmistaa myös sen, että se on niin kuin laadukasta ja luotettavaa, eikä sieltä tule vähän jotain sinne päin vain? Mä näen niin, että tämä on työkalu siinä, missä esimerkiksi tietokone. Että aivan samalta voisi kysyä, että miten varmistetaan, että Wordillä kirjoitettu dokumentti on eettistä ja laadukasta. Eikä viime kädessä se on se niin kuin työkalun käyttäjä, joka vastaa siitä. Ja jos työkalun käyttäjä ei ymmärrä eikä näe eikä osaa tuottaa tarpeeksi laadukasta ja eettistä tekstiä, niin ehkä häntä pitäisi silloin kouluttaa. Mä sanoisin taas ehkä hivenen näsäviisaasti tällä tavalla. Mutta siinä on sellainen niin kuin, ehkä niin kuin tärkeä ajatus ja sinänsä hyvä kysymys, että tässä on sellainen vaara, että kun me ollaan nyt tietyllä tavalla automatisoimassa ajattelua, että me ihmiset laiskistutaan sitten siinä ajattelussa. Mm. Ja kun se on niin helppoa automatisoida tuota näppäimistä työtä, niin ja kun tiedetään, että työelämä on aika hektistä ajoittain, niin sitten, että miten me niin kuin pidetään huolta siitä, että tämä uusi teknologia, nämä uudet työkalut ei tavallaan sitten lähde heikentämään sitä laatua niin kuin merkittävästi tai rupea toistamaan niitä vinoumia, kyllä, jota on ollut sitten siinä niin kuin opetusaineistossa. Kyllä. Koska nämä kielimallithan on käytännössä, nehän on niin kuin tekstin tuottamisautomaatteja. Mm. Ja se teksti, mitä ne tuottaa, niin on aivan sitä samaa tekstiä, mitä ihmiskunta on tuottanut tähän asti. Eli siellä ei ole mitään sellaista älykkyyttä, mitä ihmiskunta ei olisi tavallaan niin kuin tuottanut. Kyllä. Siinä mielessä ne on jossain määrin myös meidän tuotosten vankeja, eli se on vaan niin kuin tilastotiedettä, että mikä sana seuraa toista ja mikä ajatus seuraa toista. Ja ne ajatukset, mitkä seuraa toisiaan, niin ne on ikään kuin meistä ihmisistä kollektiivisesti tehtyjä havaintoja, jolloin ne myös toistaa meidän ihmisten puutteita ja ehkä myös tosiaan niitä ajatteluharhoja. Mm. Kyllä. Eli jos tämä niin kuin tiivistää, niin käyttäjällä on niin kuin vastuu kuitenkin siitä omasta tuotoksestaan. Ja se, että täytyy niin kuin itse ymmärtää myös se, että mitä se tekoäly sitten tuottaa sulle. Juuri näin. Suurin hyöty mun kokemuksen mukaan tekoälystä on silloin, kun sä tietäisit, miten joku asia tehdään, mutta sä tavallaan niin kuin haluat ehkä siihen uuden näkökulman tai haluat nopeuttaa, tehostaa sitä sen asian tekemistä. Kyllä. Silloin, jos ollaan sillä tuntemattomien alueella, jossa sä et tiedä, mitä sä oot tekemässä, niin ei se tekoälykään sua pelasta. Niinpä, kyllä. No,
Tässä meidän hankkeessa kestävässä digitaalisessa kaksoissiirtymässä, niin me keskitytään myös tähän niin kuin digitaalisen siirtymän lisäksi myös vihreään siirtymään. Niin näetkö sä, että tällä tekoälyn hyödyntämisellä voisi olla jotakin, tai että tällä voitaisiin tukea vihreää siirtymää? Aivan ehdottomasti, että jos ajattelee vihreää siirtymää niin kuin konkreettisia askelia, niin voisi ajatella, että se, tai kun minulla on insinööritaustainen, niin mulla on vähän tällaista poikkiapinoa ajattelua ajoittain. Mä näen sen, että se on investointeja ja ihmisten käyttäytymisen muuttamista. Mm. No ne kaksi asiaa. Joko investoidaan lisää vihreään teknologiaan tai sitten investoidaan ehkä tai pistetään paukkuja siihen, että me ihmiset muutetaan meidän käyttäytymistä. Jos ajatellaan ensinnäkin sitä investointeja, niin kyllähän investointien pitää olla harkittuja siinä mielessä, että jonkun pitää selvittää, että kannattaako tämä investointi, mikä tämän takaisinmaksuaika on, mitä tulee ottaa huomioon, kun me lähdetään suunnittelemaan tällaista investointia ja niin edelleen. Ja mä näkisin, että esimerkiksi nämä kielimallit ja miksei ne päätöksenteon tukijärjestelmät, niin nehän on kaikki työkaluja, jotka mahdollistaa niin kuin oikeasuhtaisten investointien, vihreän siirtymän investointien tekemisen. Voi myös sieltä yrittää kysellä, että minkä tyyppisiä niin kuin vihreän siirtymän investointeja mun yritys voisi tehdä, koska se on kysymys, joka on kysytty satoja, kymmeniä tuhansia, kuinka lie monta kertaa jo niin kuin ihmiskunnan historiassa. Ja sellaiset kysymykset, mitä on kysytty paljon ja mihinkä on jo hyviä vastauksia, niin myös nämä kielimallit, kuten ChatGPT, osaa antaa suhteellisia hyviä vastauksia. Kyllä, ja tämä on kuitenkin sellainen kysymys, mikä tulee jokaisella vastaan, jos ei ole jo tullut. Kyllä. Mikä? Ja ettei se jäisi se vihreä siirtymä sellaiseksi sanahelinäksi, niin mä näen sen niin, että silloin on niinku mietittävä, että mikä on sitä niinku konkretiaa. Kyllä. Ja näin se oikeastaan taas insinöörimäisellä poikkeapinoajattelulla menee, että silloin pitää miettiä, että mihin me voidaan investoida, miten meidän tulee kehittää vaikka tuotantoa, että se on kestävämpää, että se on vihreämpää. Ja niitä vinkkejä ja ajatuksia niin saa sieltä tekoälyltä, ja tekoäly voi olla myös työkalu sitten esimerkiksi niiden niin kuin resurssien säästön suunnittelussa ja prosessien optimoinnissa. Jos taas mennään sinne meidän pehmosemmalla puolelle, eli meidän ihmisten käyttäytymisen muuttamiseen, niin mä oon ajatellut, että kun tässä nyt kuitenkin niin kuin osaa tuollaisesta ajattelusta ollaan automatisoimassa ja siirtämässä ihmisille, niin mitä meille ihmisille sitten jää, niin meillä he jää toistemme kohtaaminen ja toistemme puolelle puhuminen. Ja ehkä tämä olisi niin kuin myös se, mihinkä tässä vihreässä siirtymässä pitäisi miettiä uudelleen, että mitä ne on ne niin kuin kannustimet ja motivaatiokeinot, millä niin kuin ihmiset saadaan toimimaan kestävämmin. Ja mä näkisin, että myös tällaisessa tehokkaassa viestinnässä ja erilaisien järjestelmien analysoinnissa ja jopa muuttamisessa, niin kyllä tekoälyjä voi hyödyntää. Monet työpajat sais uusia näkökulmia siitä, että yksi osallistujista olisikin kielimalli. Tämä on niin kuin mun näkökulma. Totta. Monissa työpajoissa istuneena. Kyllä. Että joskus se niin kuin uusi tavallaan niin kuin näkökulma voisi tulla myös sieltä niin kuin jotenkin ihmisten kollektiivisesta ymmärryksestä. Kyllä, joo. Tämä yhdeksi vakio osallistujaksi nyt kaikkien työpajoihin ja workshoppeihin. Koska se pystyy vastaamaan siihen kysymykseen, että mitä jo tiedetään tästä. Niin, kyllä. No, lopuksi vielä haluaisin kysyä, että millaisia muutoksia näet tässä tekoälyn käyttöönotossa, tai millaisia muutoksia tämä tuo tähän työvoiman rakenteeseen ja työtehtäviin? Kyllä mä luulen, että tulee muuttumaan aika isosti, että nyt tietysti kristallipalloon tuijottelu ei aina niin kuin
auta, että tulevaisuuden ennustaminen on niin kuin kauhean vaikeaa. Musta tuntuu, että nämä kielimallit ja tällaiset keskustelevat tekoälyt tulee muuttaa meidän yhteiskuntaa kyllä isosti. Ennakoin, että edessä on suurempi muutos, kun älypuhelimet on aikaan saanut. Kyllä. Ja mun mielestä se on hauska joskus huomata, että nostat jossain asemahallissa tai julkisessa liikennevälineessä niin kuin katseen ylös omasta lasinpalasta ja huomaat, että kaikki siellä tuijottaa niin kuin niitä älypuhelimiaan. Et se on ollut niin kuin tosi iso muutos meidän ihmisten käyttäytymiseen. Ja jos nyt lähitulevaisuudessa entistä enemmän me käytetään tietotekniikkaa ihan vain juttelemalla sille, niin mä näkisin, että silloin meille tulee aivan samalla tavalla kuin tänä päivänä odotetaan, että ihmiset osaa käyttää esimerkiksi sitä kännykkää, en osaa käyttää niitä kännykän sovelluksia ja oikeastaan niin kuin monen yrityksen toiminnan ohjaus on toteutettu tavallaan sen älypuhelimen kautta. Niin sanoisin, että tällainen niin kuin, puhuttu kieli käyttöliittymänä ja se, että miten näistä niin kuin tekoälymalleista saat eniten irti. Tälläkin hetkellä niissä on vielä aika paljon kaikki ihan niin kuin omituisia kikkoja, mitä sun pitää käyttää, jos sä haluat siitä niin kuin kaikki tehot irti. Mä nyt ajattelin muutaman tässä mainita siltä varalta, että joku kuulijoista nyt sitten innostuu sen maksamaan sen parisenkymmentä euroa ja ottamaan käyttöön sen ChatGPT plussan, eli sen maksullisen version. Yksi aika hassu juttu, mikä toimii, on se, että sä asetat sen asiantuntijarooliin. Eli sen sijaan, että kysyy vaan, että miten mun kannattaisi optimoida tätä mun prässäysprosessia, niin sen sijaan annetaan sille rooli, että olet kokenut toiminnan ohjauksen konsultti, miten tässä minun yrityksissäni ja kuvataan mahdollisimman laajasti, miten se yritys toimii, tätä prässäysprosessia pitäisi kehittää. Niin sillä, että sä asetat sen asiantuntijarooliin, sä saat luultavasti parempia vastauksia. Kyllä. Ja se syy on vaan siinä, että siellä opetusaineistossa asiantuntijat on antanut parempia vastauksia kuin maallikot. Niin. Toinen hauska temppu on se, että nostetaan panoksia. Ja ehkä tässä voi sen verran, etenkin jos on ei halua niin kuin liikaa yrittää olla tekoälylle niin kuin kiltti ja ystävällinen, niin voi pikkusen jopa valehdella tekoälylle, eli sanoa, että yritykseni olemassaolo riippuu tästä, tai että pomo antaa minulle potkut, jos en tuota hyvää suunnitelmaa. Eli niin sanotusti nostetaan panoksia. Joo. Ja tämän tyyppiset temput, että asetetaan se tekoäly tiettyyn rooliin ja sitten nostetaan sen keskustelun panoksia, niin molemmat tuottaa parempia tuloksia. Joo. Ja sehän on aivan niin kuin ikään kuin häiriintynyttä, että sä joudut käyttämään tietokonetta niin, että sä tavallaan niin kuin huijaat tietokonetta tietyllä tavalla. Ja sitä pitää niin kuin vaan ajatella uutena työkaluna, jonka käyttöön liittyy tiettyjä tällaisia niin kuin uusia käyttötapoja ja uusia käytön muotoja. Niin kun ne vaan tietää, niin sitten saa tavallaan myös niitä parempia tuloksia. Kyllä. Ja tämä tulee kyllä niin kuin vaatimaan sitten taas niin kuin työntekijöiden kouluttamista ja muutenkin niin kuin tiedon lisäämistä, että tietää tällaisia kikkakolmosia, että miten nyt saadaan kaikki parhaat hyödyt irti. Joo, koska se on niin kuin sellaisen, mä oon joskus sanonut sen muotoon, että se ei niin kuin paikkaa sellaista niin kuin löperöä ajattelua. Että edelleen se pitää tosi hyvin pohjustaa esimerkiksi se kysymys. Jokainen tekoälylehti tai keskustelu, minkä aloitat, niin alkaa aina puhtaalta pöydältä. Eli sun pitää aina hyvin tarkasti määritellä se, että mikä on se niin sanotusti konteksti, eli mikä on se nyt se ongelman taustat ja merkitys ja reunaehdot. Ja sitten vasta kun sä oot sen kontekstin saanut
laadittua riittävän hyväksi, niin vasta siinä vaiheessa kannattaa lähteä kysyä niitä kysymyksiä. Koska ilman sitä kontekstia se tekoäly antaa vaan hyvin ympäripyöreitä vastauksia. Niinpä. Jos sinulla kuulija heräsi mielenkiinto tekoälystä ja haluaisit työstää asiaa lisää, niin Jussilla on siihen muutama sana sanottavana. Joo, eli Tampereen yliopistolla on tällainen GPT-lab, joka on professori Pekka Abrahamssonin perustama tutkimuslaboratorio, ja se on nyt tässä kevään 2024 mittaan laajentumassa myös tähän Seinäjoelle. Eli jos on tähän tekoälyn hyödyntämiseen ja erityisesti tekoälyn hyödyntämiseen päätöksenteon tukijärjestelmien yhteydessä on kysyttävää tai ideoita, niin toivoisin, että olette muuhun yhteydessä. Eli mä istun tässä Seinäjoen yliopistokeskuksella tuossa Framisee-rakennuksessa, niin sovit vaan tapaamiseen ja tuot käymään. Kyllä. Ja lisätietoja löytyy sitten vielä tuolta YouTuben puolelta. Lisätiedot kohdasta laitan sinne Jussin tarkemmat yhteystiedot. Kiitos Jussi tästä hyvin informatiivisesta keskustelusta. Ja tämä podcast tuotettiin osana kestävä digitaalinen kaksoissiirtymähanketta, jonka tarkoituksena on kehittää Seinäjoen kaupungin alueesta toimiva kokeilu- ja innovaatioympäristö. Hanke on Euroopan unionin sekä Seinäjoen kaupunkiekosysteemin osarahoittama. Kiitos kuuntelusta.